Olemme köyhiä poikia Piikkiöstä. Four guys from Piikkiö. Saammeko laulaa? Can we sing? Lupa tuli vai? Hyvää iltaa, hyvää iltaa, itse kullekin säädylleen, sekä isännille että emännille, jokaiselle kuin talossa on. Ja me toivotam onnellista ja hyvää joulua. Ja sitä taivaallista ystävyyttä, joka meidän kaikkemme ylitse käy. Herodes ja se ajoi hevosillaan ja ratsuillaan. Herodes jo se ajoi hevosillaan ja ratsuillaan. Siihen asti kun hän tuli Murianein maaltaan. Siihen asti kun hän tuli Betlehemin tykö. Ja me toivotam onnellista ja hyvää joulua. Ja me toivotam onnellista ja hyvää joulua. Se oli siinä. Tämä on ryöstö. Murjaani ja kuningas. Saumaa vähän täällä. Tuolla on nenää ihan lytyssä. Niin jo. Nenää ihan. Tää jotenkin. Tää täytyy pistää jonnekin seksisivuille. Englannin kielessä lopputekstit Herodes ja sitten nimet ja tämä nitti ja mitä toi manki kirjoittaa, onko se niinku manki eli monki? Niin kirjoitat semmoiset lopputekstit vaan. Sitten mies mustia sukkahousu takana, Harri Montonen. Sataa vasta. Joo, kun jengi ei ole täysin koossa aamulla. Varokaa, ettei se tuu kouluun. Sitä menee laivaan vielä toi proski. Nihti, mun palvelijani. Ja minun armollinen majesteetti. Oletko nähnyt niitä 3 itäisen maan viisasta miestä? Tarkoittaa 3 helsinkiläistä. Ja minä olen... Director's Cut vetää pieni toi knihtiräppi. Noniin, vedä sä. Me ollaan tästä on... Sä vedät sitten vaan, että... Usaari olen minä sodassa ja urhollinen sotamies. Ja vaikka olen... Ei se mennyt. Ei tuu susta räppäriä. Ei muistu räppäriä. No niin, sit se on. Mä voin pistää tähän. Hän sora teidän virtuaaliseen. That's all, folks.